avainrengas, kumihimo-levy, noin metrin mittaiset pätkät lankaa, 2 eri väriä ja molempia 2 pätkää. Ensimmäiseksi ota toinen langoista, aseta langan puoliväli reiän keskelle ja toinen lanka mustan pisteen oikealle puolelle ja toinen vasemmalle. Aseta langat ristiin ja alhaalla laita taas pisteen molemmille puolille langat. Ota seuraava lanka. Aseta keskikohta reiän keskelle. Langat mustien pisteiden toisille eri puolille. Laita langat ristiin ja alhaalla pisteen molemmille puolille. Aseta avainrengas alapuolelta lankojen läpi. Avainrengas on paikallaan. Käännä työ oikein päin. Punonta aloitetaan ensimmäisellä asetellulla lankavärillä ylhäältä oikealta ja tuo lanka alas lankaparin viereen. Ota vasemmanpuoleisin lanka ja vee se yläpuolella olevan langan viereen vasemmalle. Käännä työ. Toista sama useaan kertaan. Oikealta alas, vasemmalta alhaalta ylös. Käännä työ. Voit venyttää välillä valmista punosta vetämällä avainrengaista työtä alaspäin ja jatka normaalin tapaan. Jos haluat jatkaa työtä myöhemmin, jätä 3 lankaa alas odottamaan, niin tiedät mistä kohtaa jatkaa helposti. Kun punos on haluamasi mittainen, voit irrottaa langat raoista. Ja viimeistellä työn haluamanlaisella sisolmalla. Leikkaa ylimääräiset langat pois. Ja avaimen perään valmis.